Tervetuloa kanavalle. Edellisellä Karavan videolla olimmekin kesätunnelmissa vielä Hirvensalmella ja nyt seikkailun suuntana oli jo hyvän lumipeitteen saanut Lappi ja Saariselkä. Lumiraja oli tällä kertaa Rovaniemen yläpuolella. Rovaniemi on muuten lähin suuri kaupunki Saariselältä ja matkaa täältä sinne on 260 kilsaa. Lappihan kattaa lähes 1/3 Suomesta, mutta asukkaita alueella on vain 180 000. Poroja puolestaan on yli 200 000. Saariselkää sanotaan Suomen pohjoisimmaksi urheilukeskukseksi. Saariselkä sijaitsee Suomineidon kaulan paikkeilla. Suosituimmat nähtävyydet ovat Urho Kekkosen kansallispuisto, Kaunispää, Kiilopää, Aurora-tupa ja Prospektorin kaivos. Mutta eihän täällä tarvitse tehdä yhtään mitään. Täällä hiljaisuus puhuu kovempaa kuin sanat. Mutta jos välttämättä tahtoo, talven aktiviteetteja ovat muun muassa hiihto, laskettelu, talvipyöräily, poro- ja haskisafarit, kelkkasafarit, lumikenkäily ja tietenkin pulkkamäki. Urho Kekkosen kansallispuisto perustettiin vuonna 1983 ja se on maamme toiseksi suurin kansallispuisto Lemmenjoen puiston jälkeen. Pohjoisosassa on tunturi- ja erämaata, jossa on lukuisia yli 500 metriä korkeita tuntureita. Puistoalueella on retkeilijöiden käytössä Suomen tihein verkosto päivä-, autio- ja varaustupia sekä muita taukopaikkoja. Tässä saavumme suositulle Aurora-päivätuvalle, jonne on muutaman kilometrin matka kylän keskustasta.
talvipyöräreitit eivät olleet vielä käytössä, mutta onneksi kylältä pääsee nauttimaan mukavasti esimerkiksi Kaunispään huiputuksen pyöräteitä pitkin. Laanilasta etelään löytyy myös pelkästään talvipyöräilijöille tarkoitettuja reittejä talvisaikaan. Alueelta löytyy tällä hetkellä lähes 300 pyörää vuokrattavaksi. Useat toimijat alueella tarjoavat myös ohjattuja retkiä pyörillä niin kesällä kuin talvella. Saariselän kylä on kompakti ja ilman autoa pärjää hyvin. Kävelymatkat jäävät lyhyiksi, kun palvelut ovat lähellä toisiaan. Toiselta kantilta katsottuna luonto on lähellä. Lapin tuntureista ja kuruista pääsee nauttimaan vain kivenheiton päässä palveluista. Lopuksi voisi sanoa Euroopan unionin ainoan alkuperäiskansan saamelaisten sanoin. Kiitu. Oidna letne.